niin tiukalla. Okei, tällä kertaa. Kolmas kerta toden sanoo. Tai nyt. Tämä loikka on järjettävän pitkälle, kun tämä oikeasti saa sen. Tulee sille tuulelle. Oi Jeesus. Jesus Kristo. Loikka! Eikä mennä niin kauas saakin. Nyt. A daring escape. Tästä täältä löytyy... Jee, lisää kutiota. Sininen portaa. Saatiin se tunne. Sitten kerran katsoa, mitä täältä löytyy. Täältä löytyy... Sein. Ja painike! Napit vaatiakin kutsuvat. Ne täytyy painaa. Jos sulla on tällainen iso nappi, niin saa oikein kerjää. Eikä perässä. Nyt. Viimeinen pala. Palapeli. Siellä on... Jaa. Terveellistä. Se tukkii veri suonet. Chapel Valdimadon. Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable. It has been replaced with a live fire course designed for military androids. The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck. Kiitos optimismista. Siellä on ollut turretti. Jotenkin olisi ollut niin GLaDOSin tapaasta. Sellainen laaseri. Siellä se. No. Sohis nyt sillä laaserilla. Oikeesti tuokin varmaan sokaisee jos tohon. Ai mun silmä! Se osoittaa vaikka suoraan silmään. Nesti. Hello. No terve. Please put me down. Sinne. Tästä näkyy painike ja turretti. Okei, niin me tarvitaan kuutio tuo. Katsotaan, mitä tuolla on. No, katsotaan vaan, mitä sieltä löytyy. Osaatteko arvata? Sieltä löytyy... Kuutio! Activated. Kauan sen tein sohittua, että tuon portaalin tuolla laserilla. Ei se mitäs sellaista osaatte. Diputetaan tonne, katsotaan osuuko... Yes, kerralla nappi. Who's there? Ei kukaan. Target lost. Ei yhtään kukaan. Miipä... Nest. The vital apparatus stand will deliver a weighted companion cube in 3, 2, 1. Tässäkin meni ihan muutama yritys viime kerralla. This weighted companion cube will accompany you through the test chamber. Overweighted companion cube. Please take care of it. No. Et sä nyt mua näissä. Joo, tässä meni viime kerralla tosiaankin. Ihan muutama yrittämään, kun... Täällä oli vähän semmosia odottamattomia käänteitä. Kuten tuo turretti tuolla. Sitten mä luulin, että tuo ansa, joka liittaa mut kattoon asti, koska se ei tuntunut pysähtyvän. Hissihän se vaan on. Se vie tuonne painikkeelle, joka on tuolle takana. Käytetään kumppanikuutiota kilpenä. Ja korkeuksiin. Älä ampu mua! Ai juhu! Heti kun pudotan sen, niin se ruvetaan. Seksi turvetta. Ja sit sillä takaa tulee superpallon. Hypätään tänne putkeen, ennen kuin se osuu meitä niskaan sen saakelin pallon. Äkkiä täältä pois! Mene nyt! Ennen kuin sieltä tulee uusi. Fuck! Sä ei onneksi pompannu niskaan.
helvettiin mä tämän... Ai niin joo. Tää oli tämä kohta. Pistetään kuutio tuonne. Ja... jatketaan kohta peliä. Hei hei. Ja näin, jatketaan eteenpäin. Tietysti mä voisin kyllä tallettaa tähän, koska... mä en halua riskeerata sitä, että mä joudun nyt tämän... koko puzzlen vetämään alusta asti. Se kuluu minun makuun hieman liikaa aikaa. Mikä helvetissä mä tuon saan viimeksi? Näin se taas. Tosta pääsee jostain syystä tonne alkuun. Ilmeisesti jos menettää tuon kuppanikuution, niin saa käytyä hakemassa uuden. Mutta... Target lost. Yeah. Sleep mode activated. Juoksinko mä olla viimeksi? Okei. Hello. Ai! Are you still there? Uff, se onnistui näin. Vaivattomasti. Now use the aperture science on stationary scaffolds to reach the chamber lock. Tää sit kastikkeeseen napataan sieltä kuutiomatkaan. Ja... toisella puolella ilmeisesti. Vai olisiko? Hetkinen. Mitäs tästä, tästä pääsee? Ei pääs minnekään. Mikä tuo? Olis pitänyt tähän. Toiselle puolelle tää portaali. Tänne jonnekin. Tuon seinän vaikka naapurin. Se napataan siinä se. Tässä oli tällainen pieni hissiretki. Tässä piti olla kuutio mukana. Pannetaan. Njap, jap. Päästään matkaan. Ritille. Tää on jotenkin ironinen musiikki jotenkin, kun me ollaan matkalla niin kuin suurin piirtein ampumaan tulilinjalle. Onneksi meillä on kumppanikuutio mukana, joka ottaa luodit meidän puolesta vastaan. Oh, se oli tuossa. Terve! Mitä kuuluu? Oho! Kuutio jopa parantuu tästä. Me ei voida käyttää kuin 25 vuorisenkään. Parasta poistaa. Uskon tämän nyt laskee tämän kuutio tähän. Mä pääsen kattoa mitä täällä mun edessä näkyy. Mitä? Viimeksi tippu tosta laidalle sopivasti. Turrotti tönäs mut tonne kastikkeeseen. Tosin olo ja mokia tuli tehtyä sinne kanssa. The enrichment center reminds you that the weighted companion cube cannot speak. You don't say. In the event that the weighted companion cube does speak, the enrichment center urges you to disregard its advice. Mitä et sä luota tällaisen elottoman kuutin? Tuolla. Se on vähän huono, kun laserissa on kaksi päätä. Vaikka toisaalta tämä on... Pysähdy nyt! Niin, siinä mielessä tää olisi ollut ehkä hauska palata sillä tavalla läpi, että tässä on muutama uusi juttu jopa minullekin, että oikeesti ne mun reaktiot vaan niin. Hölmää joskus. Säikertää turmista. Laitetaan tuonne portaalin varautta, jos vaikka tarvitaan tuota kuutiota. Hoppaa. Vital testing apparatus destroyed. Of course.